casa. No. Tu de la erita, così che on, ne sa sana se. Da sta quando sei come sta. Thank you. Thank you. Sta va qua a Aika lämmin. Täällä on suorastaan kuuma. Onko pari postikorttia, niin täytyy niin... En niin. Kirjoittaa nyt tässä kohta puolesta. No. Puhun kartasta laitat hakuun, ne löytyy kyllä. Puhun näin semmoisiin asti niistä, niin aika lämmin paikka. Oli sulla kyllä pitkät housut ja... Mitä vaan juon aikaa? Mitä ottaa nyt? Silmä. Joo. Täälläkin kyllä. Espera un momento, Laura. Oh, ferma. Sì, dai. Per me mangiare un fiore. Guarda che bella che è. Seguire la pietra tra... Mango.